Terve! Mun nimeni on Juha Ketola, mä oon kauppapalveluksen perustaja ja tästä tulee tietoisku Liinistä. W. Edwards Deming sanoi aikanaan, että mistä tahansa ongelmasta 94% johtuu systeemistä ja 6% johtuu ihmisistä. Mä koin tämän aikanaan jokin aika sitten itse. Mä kävin Tikkurilla aseman vessassa ja siellä seinään oli teipattu tämmöinen paperilappu, että älkää heittäkö paperipyyhkeitä vessan pönttöön. Ja sen alle sitten joku oli kirjoittanut, että olisi hyvä tuoda roskis tänne vessaan. Siinäpä se oli. Joku ihminen, joka siellä vastaa sitä vessasta, kun putket on mennyt tukkoon, niin se on miettinyt, että kyllä ne ihmiset on sitten tomppeleita. Miten ne ei osaa käyttää tätä vessaa oikein? Miksi ne heittää ne sinne vessan pönttöön? Tämä 6% tässä. Että se on väärässä. Mutta ne ei ollut miettinyt sitä, että no minkä takia ne ihmiset tekee sillä tavalla. Se systeemi. Koska mitä nyt ihmisten pitäisi tehdä? Nehän tekee parhaansa, mitä ne pystyy. Mitä nyt ne pitäisi tehdä? Ne vois heittää ne paperit siihen lattialle. Tai ne ottaa ne mukaansa, tunkee taskuihinsa ja viedä jonnekin roskikseen. Sen takia me mietitään aina ensin tätä 94%, koska tähän me voidaan vaikuttaa. Ihmisiin on paljon vaikeampi vaikuttaa. Kun me vaikutetaan hyvään systeemiin, että se toimii, niin myös nämä ihmiset toimii paremmin. Ihan vaan sen takia, että niillä on kunnolliset työkalut, ne on koulutettu kunnolla, tai prosessi on kunnolla, että se palvelee niitä. Näin se toimii.